Itse paljon Kempoliksen toiminnassa mukana olleena olen nähnyt selkeän muutoksen toimintatavoissa johdonmukaisempaan suuntaan. Kempoliksen Lean-kehityksen myötä tehostunut toiminta auttaa myös meitä Fortumilla saavuttamaan omia tavoitteitamme paljon paremmin. Tämä on kyllä hyvä koulutus, että ehdottomasti suosittelen niin kuin muille firmoille. Ja tämä koulutus on antanut kumminkin sitä itseluottamusta henkilökohtaisesti ja varmasti kaikille, ketkä tässä koulutuksessa on ollut. Että niille ajatuksille, mitä itse on täällä puhunut koulutuksissa ja saanut siihen tukea ja sparria. Uskaltaa johtaa siinä esimiestyössä omalla tyylillä, ei lähde ketään matkimaan, ei tarvitse feikata, että se riittää, että oma itse. Meillä pitää toimia kommunikaatio todella hyvin, että me saadaan asiat maaliin. Eihän tämmöistä äijäporukkaa yhtenäynä hitsata yhteen. Tämä on ollut pitkä prosessi, mutta hyvä niin. Lean-ajattelun sisäänajo Valmetin tuotantoon on ollut menestys. Tosi iso muutos ja melko lyhyessä ajassa vielä. On ollut hieno muutos toimintamallissa verrattuna vuoden takaisin. Ja hyvä, että on saatu tämmöinen onnistuminen ja ylpeä olla valmettilainen. Johtamiskulttuuri on minun näkemyksen mukaan muuttunut avoimempaan suuntaan ja oikeudenmukaisempaan suuntaan. Kun johtamiskulttuuria halutaan muuttaa, niin se on pitkä polku. Mutta mä uskon, että se näkyy ihan sen päivittäisessä tekemisessä jo, että esimiesten valmiudet kohdata ihmisiä on paremmat. Tehtävissä me itse loimme haasteet ja tehtävät, joita meitä valmennettiin sitten ratkaisemaan ja tekemään. Saatiin tietenkin vinkkejä ja vastaavia. Mutta tällaisessa valmennuksessa syntyi tämmöinen hyvä luottamus ja porukalle halu kehittää itseään ja Savupen esimiestyötä. Todella mukava oli huomata valmennuksen loppuvaiheessa, kun palattiin alkuun, mitä alussa tehtiin. Itse asetimme itsellemme tavoitteita ja miten valmennuksen aikana oli kehitetty, niin moneen kohtaan päästiin laittamaan check, niin sanotusti, että ollaan päässyt tavoitteisiin. Siksi valmennus onkin sopinut todella hyvin Savupen. Selkein indikaattori siihen, kuinka tämä on vaikuttanut meille, on se, että meidän tekniset ongelmat on vähentynyt, meidän asiakasrajapinnassa on työskentely on sujuvampaa ja lisäksi meidän taloudellinen tulos on parempi. Ihan vaan se, että esimiehet on avoimempia ja enemmän läsnä, se tuo tonne semmoista luonnollista ja turvallista ilmapiiriä. Vuosi tätä yhteistä polkua suurin piirtein menty ja meillä on jäänyt erittäin hyvä kuva ja me on päästy hyvin liikkeelle meidän omien kehittämishankkeiden kanssa. Että niiltä osin voin kyllä hyvinkin suositella Markkua ja hänen yritystään niin tämmöisen vastaavanlaisiin johtamiskehityshankkeisiin. Me ollaan opittu tuntemaan itsemme ja toisemme paremmin ja se kyllä näkyy työssä. Ihmillä on hyvä olla ja se on meidän punalanka. No mä uskon, että mä oon tällä hetkellä parempi esimies, mitä mä olin silloin. Kaikilla osa-alueilla niin ihmisten kanssa työskentely on varmasti sujuvampaa. Semmoinen järjestelmällisempi työskentely, niin kyllä sitä varmaan sitä kautta on tullut lisää. Suosittelen lämpimästi Markun palveluja pienillekin yrityksille, koska mitä pienemmällä ryhmällä yritetään tehdä tulosta, sen tärkeämpää on, että se ryhmä toimii saumattomasti. Me ollaan huomattu, että meillä on prosesseissa paljon hukkaa ja läpimenoaikaa voidaan leikata. Ollaan myös sitten tunnistettu, että tarvitaan ulkopuolinen tuki tähän ja päädyttiin sitten hyvinvoinnin suurlähettiläisiin ja se on ollut hyvä valinta.